mukava taas lähteä tekemään töitä Tampereen teatterissa ennen kaikkea Tommi Auvisen kanssa, koska mähän olen Tommin kanssa tuntenut jo tuolta Työviksen ajoilta silloin, kun me oltiin pukuhuonekavereita. Ja Tommin kanssa ollaan tehty paljon yhteistyötä. Et sen, Tommi oli tässä niinku ehkä se tärkein linkki, miksi innostuin aiheesta. Ehkäpä just se kahden miehen ystävyys, että toinen ehkä vähän hitaammalla ja toinen kuvittelee kulkevansa vähän nopeammalla, mutta totta molemmat tarvitsevat toisiaan saadakseen edes jonkinlaista turvaa elämälleen. Ja sitten jos voimasuhteet siitä vähän heilahtaa toiseen suuntaan, niin siinä vähän menee nurin molemmat. Että tämä on kyllä semmoinen perustarina, joka on mun mielestä mukava taas niin kuin tuoda välillä näyttämölle, tamperelaiselle näyttämölle. Mä en tiedä, minkä jujun mä sinne toisin, ja ilman työkavereitahan oikeastaan mitään jujua ei saa tuotettua sinne, mutta mulla on joku semmoinen metka kutina, että Tommi on varmasti kehitellyt siihen jonkun semmoisen vähän erikoislaatuisemman, niin kuin ainakin semmoisen lähtöasetelman. Totta, että teatterikoneistona on niin hidas, koska siinä joudutaan tekemään niin jumalattoman aikaisin yleensä niitä päätöksiä aina tulevasta ohjelmistosta. Että toki olisi hienoa, jos niinku tämmöisen niinku perusteatterin rinnalla voisi kulkea semmoinen niin sanottu iskuryhmä, joka tarttuisi aina näihin aivan ajankohtaisiin asioihin, mutta se vaatisi kyllä sit täydellisen keskittymisen siihen, että repertuaariteatterissa on vaikea irrottaa sellaista jengiä, joka voisi niinku tämän päivän lehdestä lukemaan se reagoida jo illalla. Ellei sitten olisi oikein semmoinen niinku pitkäjänteinen revyy, joka tulisi vaikka viitenä iltana viikossa. Tietyllä tavalla nykyään sitten stand-up taas tekee tuloa niin monessa tuutissa, ja tänne on paljon tulossa sitä, sen kaltaista tarjontaa, erilaista klubia ja muuta, niin voisiko sitten tämmöinen ajankohtainen revy tai tämmöinen olla Joo, siellä jo, niin kuin, että joo, näin reagoidaan ajassa ja tilassa. Että, kun olet tässä puhelemassa niitä ja näitä, niin kollegat kannustaa. Et siinä mielessä aika mukava. Tähän tuli vähän tämmöistä kivaa särmääkin. Joo, kiitos. Kiitos pojat. Kiitos. Ja nimenomaan ohjaaja itse. No just tommosen kaverin kanssa on kiva lähteä tekemään töitä. Kiitos. Toi oli hyvä.